Anu Ikiomasta hei! Tänään kesäisissä mysteeritilkuissa ompelemmekin sitten taloja. Ja ensin meillä on tämmöinen vain 3 palasesta koostuva talo, jonka ohjeissa videossa ei tarvi rullaleikkuria, ihan saksilla ja viivaimella ja jollakin merkitsemisvälillä kyllä pärjää. Ja siitä tehdään ensin tämmöinen kaava. Eli mulla on tässä nyt 2 eri kokoa. Näette, ihan eri kokoja on. Ja tässä lähdettiin 10 cm kertaa 10 cm palasesta liikkeelle. Ja sitten toisena ommellaan tämä vähän monimutkaisempi. Mutta ensin tämä 3 palasesta koostuva on aika yksinkertainen. Vähän tarvii vaan huolellisuutta. Eli ensin ihan neliskulmainen pala pitää olla 10 cm kertaa 10 cm. Ja sitten siitä mulla on nyt tämmöinen pahvi, niin tämän pahvin avulla sitten piirretään ja leikataan tämä talomalli. Ja tässä on noin 5 sentin kohdalla on laittanut merkin ja sitten noin 45 asteen kulmassa on leikattu tämä katonharja. Sitä voi tietenkin itse muuttaa. Ja tästä nyt näet sitten, että tämmöinen hyvin mustavalkoinenkin on ihan tyylikkään näköinen. Ja sitten täällä voi leikitellä, että laittaako tonne, niin kuin täällä on tämmöinen pieni väli, vai laittaako paljon näitä taloja sitten riviin. Vähän niin kuin semmoisia vanhan ajan aittoja, jossakin rantamakasiineja tai muuta, niin nämä voisi olla vaikka semmosia. Ja koko hyvin huomaat, että kun tässä on tämmönen, niin tämä on aika paljon pienempi tätä valmis malli. Eli näissä videoissa on nyt sitten leveämpi painijalka, mikä on varmaan normaali koneissa, että ei ole se tilkkutyöpainijalka. Ja se sitten tarkoittaa, että näitä saumavarat on vähän suuremmat aine ja vähän pienempi tulee siitä työstäkö, että jos sulla olisi tilkkupainijalka. Ja sitten tässä on vähän tämmöinen isompi malli, eli sen perusneliön kokoa suurentamalla. Tässä on tää on 5 tuumaa, niitä on 12,5 senttiä. Oiskohan? Joo. Niin näin paljon se sitten talon kokoon merkkaa, kun vaan se pari senttiä ottaa sieltä pois. Ja näitä voi tosiaan tehdä paljon riveiksi tai ihan yksittäin ja saa kyllä ihan kivan näköisiä taloja. Ja sitten varsinkin jos lasten kanssa ompelee, lapset haluaa ommella, niin ei tarvitse tehdä mitään, kun sitten ottaa kangastus. Tässä nyt on nopeasti piirretty toi ikkuna, mutta voi piirtää oveen tai koristella sinne vaikka ja mitä. Ja siitä saa sitten ihan uuden projektin sitä koristelusta. Katsotaanpa tästä sitten nämä ompelun ja muut työvaiheet.
jos haluat sitten vähän enemmän haastetta, tai olet jo kokeillut tuota, niin sitten tehdään vähän eri lailla. Eli jos olet katsonut jäätelön ja puiden kesämysteeritilkkuvideot, niin niissä ihan tuttuja elementtejä on. Meillä on kolmioita, kulmia. Ja tämä työ on meillä sitten videolla, että miten tämä on syntynyt. Katsotaanpa, mitä siihen tarvitaan. Eli 6 senttimetrin levyistä suikaletta kannattaa leikata pitkiä nauhoja, muutamia. Ja sitten niitä käyttämällä hyväksi niin saa nämä kulmapalatkin. Eli tarvitaan 2 kulmapalaa tuohon kattoon. Miten se katto nyt menee täällä? Näin päin menee kattopalat ja nämä on 6 cm kertaa 6 cm. Ja sitten tarvitaan kattopala, johon nämä siis ommellaan. Ensin ommellaan tämä, ja koska tämä menee vähän yli, niin sitten tämä toinen tulee vähän siihen päälle. Ja tässä mun mallissa ei ole ihan terävä tämä, koska se oli vähän leveämpi tuo painijalka. Mutta täällä muutamassa mallissa ainakin täällä on sitten ihan terävä tuo noin. Okei, ja sitten kun nämä ommellaan, niin sitten sinne mulla videolla on ommeltu samalla myös tätä meidän talon perusrunkoa, eli on ommellut ovea ja seiniä yhteen. Nämä mallissa olevat on 8 cm korkeita ja ovi on sentin kapeampi kuin nämä seinät. Eli seinät on 5 cm leveitä ja tämä on 4 cm leveä ja 8 cm oli siis korkeus. Ja sitten nämä palat kun on ommeltu ja katto olisi täältä näin ommeltu, niin nämä yhdistetään sitten vielä talon yläosalla. Ja huomaat kuinka paljon saumavaroja se syökään toi ompelu. Ja tämä on siis yhtä leveä kuin tämä katto. Katto on siis 11 cm leveä ja 6 senttiä, niin kuin ne oli ne suikaleet, niin 6 cm. Ja sitten voi sitten ommella, kun nuo palat on ommeltu, niin sit voi ommella nämä laitapalat ja sitten nämä ylä- ja alaosapalat. Ja tästä nyt näet sitten tämän koko eron, että kuinka paljon pienempi se on, sit kun on noi kaikki saumavarat tänne piilotettu, niin minkä kokoinen se on sitten oikeasti. Ja katsotaanpa tästä sitten ompeluvaiheet videolta.
toivottavasti ompeluvideot olivat tarpeeksi selkeät. Ja nyt sitten, jos haluaa vielä vähän miettiä, että miten niitä taloja asettelee. Jos haluat kaikki talot ihan näin niin samalla tasolla vaakasuoraan, niin laitat sitten kaikkiin tämmöiset tasaiset nämä näin. Ja näitähän ei ole pakko laittaa näitä sivusuikaleita, jos ei halua. Jos haluaa vaikka, että talot on kiinni toisissaan, niin kuin tässä on nämä talot kiinni toisissaan, niin silloin ei tarvitse noita sivukaitaleita laittaa. Ja sitten voi vielä miettiä, että jos haluaa vaikka, että se koko alaosa, vaikka ne on vihreällä niityllä ne kaikki talot, niin voi laittaa kaikkiin tämän alaosa vaikka vihreällä ja sitten nämä taustat on sitten muuta väriä, mitä sä oot halunnutkin. Ja sitten mitä voi muuta leikitellä on tosiaan, että jos laittaa tänne yläosaan vähän matalampaa, alaosaan vähän korkeampaa, sivulle vähän kapeampaa, sivulle vähän leveämpää, niin sitten ne talot on vähän niin kuin eri lailla suhteessa toisiinsa. Tässä näette, täällä on taas tämmöinen kapeampi alhaalla ja leveämpi ylhäällä, niin saadaan nämä talot vähän eri korkeudelle. Ja sitten kankailla on kiva kikkailla, eli täällä on tämmöinen kuviokangas, jossa on vähän vihreätä katossa, ja niistä löytyy vihreätä täältä talosta. Tai sitten ovi ja katon sävyt on toisiinsa mätsääviä. Täällä on taas talon seinä ja täällä löytyy näitä erilaisia. Täällä on kanssa oven kanssa erilaisia kivoja kuvioita. Tässä on tämmöistä vähän pientä harmaata pilkkua täällä mustassa, niin vähän semmoista elävyyttä tuo sitten. Ja näistä voi sitten, jos haluaa, niin ihan vaikka pelkästään näistä tehdä sitten oman talotilkku. Mikä se sitten olisikaan. Lastenpeitto tai seinätyö tai muutamasta tämmöisestä, niin saa ihan kivan tyynynkin. Ja sitten jos lapsia on vielä mukana, niin sitten antaa lapsille vielä vähän vapautta piirrellä tänne jotain koristeita seiniin tai pikkuikkunoita, niin että tulee ihania. Ei muuta kuin ompelemaan.